Kehitysvammaisista ihmisistä noin 30–50% kärsii erilaisista mielenterveyden häiriöistä. Häiriöiden hoito on vaativaa ja edellyttää laaja-alaista tutkimusta. Hoidon lähtökohtana on yleiset hoitoperiaatteet. Lisäksi hoidossa on otettava huomioon lisävammat, sairaudet sekä lääkehoito. Mulla on 22G11-deleetio-oireyhtymä, johon kuuluu oirekuvana masennus ja kehitysvammaisuus. Tässä dokumentissa pääset kuulemaan, millaista mun elämä on kehitysvammaisena masennuksen kanssa. Muistan masentuneeni ensimmäistä kertaa kutosluokalla, jolloin mua alettiin koulukiusaamaan. Mua kiusattiin mun äänestä ja pituudesta, jotka liittyy mun sairauteen. Opettajani yritti kitkeä kiusaamista, mutta se vain jatkui yläasteelle asti. Kun kiusaamista oli pitkään jatkunut, niin sain diagnoosin masennuksesta ja ahdistuksesta. Tuolloin kävin nuorten psykiatrisella poliklinikalla juttelemassa sairaanhoitajan kanssa. Ennen ammattikoulun alkua sai diagnoosin lievästä kehitysvammaisuudesta. Sairauteni vaikuttaa niin, että minua täytyy muistuttaa siitä, koska täytyy mennä suihkuun ja milloin pitää viedä roskat ulos. Kehitysvammaisten mielenterveysongelmien puhkeamiseen liittyy kielteiset elämänkokemukset, koulukiusatuksi tuleminen sekä jatkuvat epäonnistumiset. Masennus ei saa minua välittämään. Masennus saa minut sulkeutumaan viikoiksi asuntooni ja lopulta turvaudun päihteisiin. Olen kuitenkin saanut apua perheeltä ja ystäviltä sekä terveydenhuollosta. Minun voimavaroja on myös musiikki ja kirjoittaminen. Tämä minidokumentti oli osana koulutyötäni Voijonmaan koulutuskeskuksessa.